Moikka ja tervetuloa Alutin osaamiskuiluaiheen esittelyyn. Mä olen Terhi Vuoristo, mä olen valmentaja ja konsultti ja mulla on osaamisen kehittämisen intohimo, jonka osa tietysti tämä osaamiskuilukin sitten on. Mä ajattelin tosiaan vähän tänään kertoa siitä, että mitä itse asiassa tuo osaamiskuilu on ja miten sitä päästään eroon. No, osaamiskuiluhan on, tai se syntyy, kun yrityksen osaamistarve ei kohtaa henkilöstön osaamista, joka on tällä hetkellä talossa. Ja se voi syntyä itse asiassa vähän niin kuin sillä tavalla salamyhkäisestikin, eli eikä siitä jos on ollut pitkä aika, kun on näitä asioita pohdittu, niin se on saattanut vaan aikaa myöden sitten syntyä sinne vähän niin kuin vahingossakin. No, sitten jos ajatellaan sitä, että minkä takia on hyvä ehkä pohtia näitä asioita jonkun muun kanssa kuin ehkä sitten sen yrityksen sisäisen työntekijän tai henkilön kanssa, niin se johtuu taas siitä, että meillä on aika paljon kuitenkin niitä sokeita pisteitä ja olettamuksia ja sellaisia, mitkä ehkä estää sitten sen parhaimman lopputuloksen saamisen. Mä ehkä ajattelen niin, että joo, ne sokeat pisteet on sekä yksilöillä, mutta tosiaan yrityksilläkin. No miten sitten tosiaan tämä osaamiskuilu saadaan umpeen? Mulla on tässä 5 kohtaa, mitä mä itse ajattelen, että miten se saadaan kurottua umpeen, tai ainakin lähemmäs ne reunat toisiaan. Ja yksi ensimmäistä asioista on se, että pitää selvittää, että mitä itse asiassa niin kuin halutaan, että saattaa olla epäselvää se, että mihin suuntaan ollaan menossa. Eli pitäisi hahmottaa se, että mikä oikeasti on se tärkeää, miten se kytkeytyy siihen arvoihin ja tavoitteisiin ja myöskin motivaatioon. Tämä on ihan ykkösasia. No sitten toisena on se, että meidän pitäisi tuoda näkyviin ne voimavarat, joita meillä sitten jo ehkä on siellä. Eli se voi olla niin kuin yksilötasolla tai sitten se voi olla tiimitasolla. Mutta nämä on useasti sellaisia, mitä ei tosiaan vielä ehkä tunnisteta tai hyödynnetä. Ja sitten vielä kolmantena me saattaa olla sellaisia esteitä, mitä ehkä ei ole tultu ajatelleeskaan. Eli se ei oikeastaan ole niin kuin tekninen asia, vaan se on ehkä semmoinen niin kuin psykologinenkin juttu. Eikä siellä voi olla sisällä uskomuksia, pelkoja, ajattelumalleja, jotka oikeasti estää sitä kehittymistä ja kasvua. No sitten käytännössä, kun nämä 3 ensimmäistä on saatu jotenkin kirjattua auki tai pohdittua auki, niin sen jälkeen pitäisi lähteä miettimään niitä konkreettisia kehittymispolkuja. Ihan siis selkeitä sellaisia askelmerkkejä siinä, että miten me saadaan se osaaminen ja motivaatio kehitettyä ja niin, että se on sekä yksilötasolla että sitten siellä organisaation tasolla ja näkyy toimintamalleissa. No mitä se tarkoittaa? No se voi tarkoittaa esimerkiksi räätälöityjä oppimispolkuja, mentorointia ja sitten ihan käytännön työkalujen käyttöönottoa. Ja tässä on tosi monenlaisia keinoja tehdä niin kuin näitä kehittymispolkuja. No sitten kun nämä kehittymispolut on tehty, me päästään muutoksen vaiheeseen. No tietysti se, että mitä ollaan miettinyt niitä polkuja ja sen jälkeen lähdetään miettimään, kun niitä on menty eteenpäin, niin käydään läpi palautekeskusteluja, seurantaa, mahdollisesti jatkovalmennuksia, jotta se ei jää pelkästään siihen hetkelliseen inspiraatioon, mikä ehkä tulee siitä, kun on kaikki nämä edellä olevat mainitut asiat hahmotettu, vaan se, että se muuttuu sinne arjen toiminnaksi. Että käytännössä kaikki, mitä on opittu, ne viedään sinne käytäntöön ja niin, että varmistetaan, että se myös säilyy siellä. Eli käytännössä nämä 5 kohtaa, mitä tässä on maininnut, eli mitä halutaan, piilotetut voimavarat, esteiden poistaminen, ne konkreettiset kehittymispolut ja sitten se, että se muutos oikeasti viedään sinne perille saakka, niin ne on niin kuin ne keinot, millä toi osaamiskuilu saadaan umpeen. Jos sua nämä asiat kiinnostaa,
muuten, mutta toki myöskin se, että miten sitten poistaa ne osaamiskuilut sieltä omassa organisaatiossa, niin ota yhteyttä. Tässä diassa on mun yhteystiedot, niin täällä ollaan käyttävissä. Palataan. Moi moi!